Pentti Nöyrinen vastaan Joona Manninen aloituksessa. Pentti Nöyrinen Jukureiden nelosketju, Patrik Lundstedt, Nöyrinen, Sipola. Kun kiekko toimitetaan tänne puolustajien selustaan, Lundstedt antaa painetta, kiekko tulee keskialueelle, Sipola kaatuu siinä, Juuso Sipola, oululaislähtöinen peluri, mutta Jokipojat ottaa tuolta alueelta kiekon ja hyvin kiikuttaa ja pelaa isolla säteellä, mutta tuleeko nyt kiekon menetys? Laine, Akkanen päätyyn, Spence käyttää mailaa, Purolinna tulee vastaan. Ja nyt on Jokipoilla vaikeuksia päästä omasta päästä pois. Jalo viivan, tuleeko laukaus? Siinä haetaan paikkaa ja siitä pistetään kiekko maaliin! Siinä pistetään kiekko maaliin hyvällä rannen laukauksella. Jukurit siirtyy 1-0 johtoon. Ja Juuso Sipola, Joonas Kalliola on tuo pelaaja. Joonas Kalliola tulee hyvin siihen tilanteeseen. Tässä saa kiekon viivasta, pieni valelaukaus, ui tilanteeseen. Ja Kaaralta rannen laukaus tuonne hanskapuoleen yläkulmaan. Joonas Kalliola tekee 8. maalin Jukuripaidassa. Toni Jalolle tulee 16 syöttöpiste. Tuleeko siihen lisää? Mutta Jukurit siirtyy 1-0 johtoon. Kalliola on tuolla viivassa. Valelaukaus lähestyy maalia ja sieltä ranteet lukkoon ja naks tuonne hanskapuolen yläkulmaan. Daniel Spence on yllätetty ensimmäisen kerran. Jukurit 1-0 johtoon. Järvinen pääsee kuitenkin tyhjältä jäältä pistämään syöttää, mutta tuo Järvisen syöttö on luokaton. Nyt tulee läpi ja Jokipoille ja tuleeko siitä maali? Kyllä tulee ja se tekee Janne Niva. Siinä Pasi Järviseltä harhasyöttö suoraan Janne Nivan lapaan ja Niva pääsee alivoimalla karkuun. Siinä ei Forsströmkään ennätä ja Nivalta hyvä ratkaisu. Pitkä harhautus, länget auki ja kiekko maaliin alivoimalla. Jokipojat tasoittaa 1-1. Siinä koko neljä Jukuri pelaajaa on perässä. Forsström vielä yrittää heittäytyä Janne Nivalta. Hyvä maltillinen harhautus tässä. Niva tulee ja pikkusen käyttää siellä kämmenen puolella. Sen jälkeen pitkä veivi rystyllä Tadekalanskin längistä sisään. Jokipojat 1-1 tasoitus alivoimalla. Järvisen harhasyötys tähän tuo lähti. Alivoima maali. No, Pasi Järvinen, jolla tänään on ollut muutaman kerran ongelmia kiekon kanssa, pistää pystysyötön. Iivo Hokkanen nopeasti yrittää tuohon laakoselle. Ja Iivo Hokkanen saa sinne ilmaisen kiekon ja pistää kiekon etukulmasta ohi hölmistyneen Daniel Spencen. Iivo Hokkanen yritti tuohon laakoselle syöttää päädystä. Jotenkin se siihen pomppasi etukulmalle. Daniel Spencen vilkuilee toiselle tolpalle ja Taikuri Hokkanen, Magic Hokkanen, tulee sieltä ja pistää limpun etukulmasta maaliin. Hokkasella pisteet sen, kun karttuva Taikuri Hokkaselle tulee tässä kauden kolmas maali, 3+3. Nyt kun on jota pisteitä tullut, alkanut tulemaan Iivo Hokkaselle, niin nyt niitä sitten tulee tällaisiakin kautta. Iivo Hokkasella pitkään oli kuivaa kautta, mutta nyt sitten kun on lähtenyt kulkemaan, niin nyt noita sitten tulee. Iivo Hokkanen, hyvä pelaaminen tuolla päädyssä. Laakkoselle koitti siinä etukulmaan saada kiekkoa. Kiekko jäi pomppimaan siinä ja Iivo Hokkanen pistää kiekon maaliin. Sport Tuto 2-2 liigan puolella. Blues IFK 1-0, HPK JYP 0-3. Kerhon tuska jatkuu. Kun irtokiekko on sille Ruohomaalle ja nyt Ruohomaa nostaa siitä tasoituksen rystyltä. Ja tämä oli onnistettavissa. Jokipojat tekee 2-2. Just tuossa sanoin, että Ruohomaalla ei täkyjä tänä iltana ole, niin nyt se täky tulee sieltä. Hyvä nosto irtokiekkoon ja kiekkomaaliin. Sieltä tulee viivasta pomppiva kiekko, jää siihen jalkoihin. Tade Kalanski ei tuolle tilanteelle mahda mitään. Jokipojat tasoittaa 2-2. Tuonne tuo pomppii tuo kiekko. Ruohomaa ensimmäisenä kiekossa. Täältä tulee tuo laukaus. Ja jostain tuolta se irtokiekko jää sitten tuohon. Pomppii tuolta jaloista Ruohomaalle. Ja Ruohomaa ensimmäisenä kiekossa ja pistää homman 2-2. Leijaili kyllä Jukurilla tämä tilanne, kun kiekko on jälleen siellä Jukurin maalilla. Jokipojat on nyt tullut kisaan mukaan ja nyt on sininen kotijoukkue tuskaisen oloinen tuossa. Oli jo tuossa toisen erän loppupuolella ja tämä erä alkaa Jokipojien versiokkueen kannalta hyvin. Kotijoukkueen kannalta tietysti vähän niikkeämmin, kun miltä suunnalta tätä katsotaan. Tuohon tulee
syöttäjiksi Edgars Tikis ja Jarkko Immonen ja maalin teki Mikael Ruohomaa. Aika 43-47 ja peli on täällä tasan 2-2 ja tiukka vääntö tässä revanssiviikon lopussa on käynnissä nyt Ruohomaa. Tade Kalanski torjuu. Tade Kalanskilta hyvä poikittaisliikkuminen ja Patjala kiekko kiinni. Ruohomaa tulee sisään ja maalivahdit Tade Kalanski ja Daniel Spence heilattelevat siellä kuvarun ulkopuolella räpsillä toisilleen. Maalivahdit ovat veljiä keskenään. Katsotaan tässä. Juuso Sipola, raitipuolen pelaaja. Oululainen säätöinen Sipola. Ja pistää kiekon maaliin. Nyt tekee sukelluksen. Daniel Spence lähtee katkaisemaan tuossa. Ja siinä vaiheessa, kun tuossa sukella tyhjä, niin on aika vähän enää tehtävissä. Katsotaan tässä. Sipola tulee, niin Spence tekee tuossa aloitteen. Pyyhkäisee sukelluksen ohi. Ja Sipola pistää kiekon tyhjään maaliin. Spence teki sukelluksen tuohon paikkaan. Jukurit johtaa rankkaria ensimmäisen parin jälkeen 1-0, kun vuorossa on Blomqvist. Tade Kalanski torjuu. Ja Heikki Puustinen, 87, Jokipoikien oma, kasvatti 290 mestisottelua ennen tätä kautta. Ja Puustinen lirauttaa kiekon ohi. Jukurit ottaa voiton tässä ottelussa. Ja se on Jukureiden 12 peräkkäinen voitto Jokipojista. Tuli kovan työn ja kovan työn kautta. Jukureiden sankari tänään, Tadeas Kalanski, ehdottomasti sillä hetkellä, kun Jukurin joukkueella oli luistimet siirapissa ja homma ei toiminut millään lailla. Jokipojat tuli vahvasti erään, pisti Jukurit siltaan, niin Tade Kalanski pelaa, piti mökkiä pystyssä. Ja Tade Kalanski piti rankkareissa mökkiä pystyssä. Voittolaukauksien jälkeen Jukurille on äsken päättynyt kamppailu lukemin 3-2, varsinainen peliaika 2-2. Aika värikäs ja tilanne rikas ottelu. Mikko Haapakoski, ajatukset tuosta äsken nähdystä pelistä. No kyllä meillä niin kuin peli on selvästi niin kuin paranemaan päin ja asiat mitä on harjoiteltu näkyy siellä kentällä ja edellisellä kerralla päästiin jo lähelle Jukureita. Nyt päästiin vielä lähemmäs ja saatiin yksi piste, mutta toki siinä oli paikkoja molemmilla joukkueilla. Huippupaikat meidän laskujen mukaan meni 14-14. Ja se, että Jukureita vastaan luo niin monta huippupaikkaa, niin on jo hyvä suoritus sinänsä, mutta tietynlainen tehottomuus. Toki Tade pelasi aika hyvin maalissa ja otti tärkeitä koppeja, mutta niin kävi toisessakin päässä. Että tasasta vääntöä ja nämä on aina mielenkiintoisia pelejä nämä Jukurit Jokipojat kamppailut. Kuuluu. Teiltä peliin tulee tuossa kolmatta tai tasoitusmaalin ja oli aika pitkään painetta teillä tuolla Jukuripäädyssä. Näytti jo siltä, että menet rinnalle ohi, mutta maalivahdit, niin kuin sanoit, oli tänään aikamoisessa tulessa. Mutta olihan siinä aikamoisia tapahtumia. Sitten tuossa pelin aikana oli rankkareita ja toisessa erässä oli tapahtumia. Niin vähän ehkä kuuluu näihin revanssiviikonlopun peleihin ja Jukurit Jokipoika-otteluihin. Niin, tietysti vierasjoukkojen valmentajana hirveästi Jukurin rankkareita ei haluaisi nähdä, mutta kyllä tietysti kun tuossa yritetään voittoa kynsihampaa ottaa, niin siellä kaikenlaisia asioita tapahtuu ja tunnettahan näissä peleissä on mukavasti ja kovaa kamppailua ja silloin siellä tapahtuu asioita. Toki niitä paikkoja meillä oli siinä kolmannessa erässä, mutta jonkun verran liikaa vielä siirretään vastuuta, että pitäisi vaan rohkeammin tehdä omia ratkaisuja. Mutta huomenna revanssiviikonloppu niin antaa kuitenkin aikamoiset hyvät asetelmat siihen otteluun, ainakin tunnelatausta ja ainakin tämä peli vaikutti sillä, että odotettavissa huomenna Mehtimällä kiivas kamppailu. No joo, sitä tietysti toivotaan, että nämä on kuitenkin semmoisia pelejä. Mä uskon, että tässä molemmat joukkueet kehittyy tämmöisiä pelejä pelatessa, että ja nämä on yleisöön meneviä otteluita. Että kyllä mä uskon ja toivon, että huomenna tulee kans kiivas kamppailu ja jospa me taas oltaisiin pitkän tauon jälkeen vähän niskan päällä. Kiitos Mikko. Tumpa Pikeen Pekka on takana ja tuossa sitten Pikeä vastuuvalmentajan paikalla. Miltä tuo matsi kaikkinen kiihkeiden vaiheiden jälkeen näytti sinne kotijoukkojen aitio?
No kyllä tietysti olisin toivonut, että peli ja pelaajat olisi ollut vielä enemmän pääosissa, että tuossa pikkasen linja heittelehti, niin aiheutti epävarmuutta varmaan pelaajienkin, mutta jos oma peli analysoi, niin kyllä me nöyryyttä tarvitaan lisää, että liikaa annettiin mahdollisuutta kiekon menetyksillä ja ei pelattu ihan oman suunnitelman mukaan. Siinä paljon oli niitä sekavia tilanteita, mutta sitten toisaalta nyt taas nuo ratkaisupaikat maalin edusta paikalla, niin no, otetaan nyt ensinnäkin tuo oma pää, Tade Kalanski, oli aika hyvä peli tänään. Ja sitten jos ottaa kääntäen sitten taas nuo maalipaikat toisessa päässä, niin kyllähän sielläkin ukko paikallaan oli. Kyllä, Tadelle iso kiitos, että anto mahdollisuus vaikka mihinkään, mutta tietenkin se, että annetaan tuommoinen määrä maalipaikkoja kaverille, niin se on anteeksi antamatonta ja se pitää korjata, että pitää tiivistää puolustusta ja olla vielä tiukempi niissä paikoissa ja mennä itse ahnemmin sinne sota-alueelle. Huomenna homma jatkuu Mehtimäellä. Minkälaisen virran tai minkälaisen evään tämä antaa sitten huomisen ottelu? No totta kai aina kiva mennä Joensuuhun ja saadaan muutama pieni asia tuossa kuntoon, niin pystytään olemaan siellä niskan päällä, vaikka Mikko sitä aikookin toisinpäin. Näin. Revanssi viikonloppu osa 1 Kalevan kankaalla Jukureille voittolaukauksilla 2-3. Kiitos Mikko. Huomenna ajot jatkuu Mehtimäellä. Kiitos tästä.